Valtteri Viitakoski tänään 3-9 voitto Oulussista. Ensimmäisen erän jälkeen oli tiukat 2-2 lukemut, mutta mitä siinä ensimmäisellä erätauolla tapahtui, että vierasjoukkue otti noin hyvän komennon ottelusta? No vähän härsittiin siinä aluksi, oli muutenkin hyvä ilme tultiin peliin, mutta sitten semmoisia helppoja virheitä ja olisi niitä käännönpaikkoja, niin otettiin siihen vain, että otetaan ne helpot virheet pois ja huolella kaikki syötöt, jokainen kaksinkamppailu, niin ruvettiin voittamaan kaksinkamppailua ja sitä kautta rupesi kääntyä sitten ja ei pomppinut enää vastustajan harhasyötöt. Teikäläinen on aika tehokkaana tänään, jos muistan ihan oikein, oliko 1+2 taisi olla tehopisteitä, niin käykö sen maalitilanteen läpi, että mitä siinä tapahtui? Maalitilanteessa niin oli ollut just varmaan 15 sekuntia aiemmin jo puolittainen läpiajo ja olikohan niitä tänään 4, ei vaan meinannut aluksi onnistua ja sitten siinä kaverilla vähän pomppasi ja haistoin se ja pääsin sitten kämmen rystyn laittamaan kattoon, niin mikä sen kivempaa. Teidän pelit jatkuu keskiviikkona Oilersiin vastaan, niin miten tästä lähdetään jatkaa kautta? No nyt on ihan hyvä asema tuossa sarjataulukossa, että nyt tärkeä peli keskiviikko, niin saadaan hyvät sit sijainnit ja asemat tuota loppu kevättä ajatellen, niin on tosi tärkeä peli ja siitä sitten pieni lepo jouluna ja sitten lisää nälkää vaan kevättä kohti. Kiitoksia. Kiitos. Janne Kainulainen, tänään loppujen lopuksi aika vakuuttava 3-9 voitto Oulusista, niin miltä toi KRP:n peli näytti vaihtopenkin takana? No oli kyllä semmoinen nousujohtainen peli, että ensimmäisessä erässä kyllä kaveri oli parempi ja olisi voinut olla enemmänkin pönttöjä meidän päähän, että tuo Saarisemmekin otti sitten tärkeitä koppeja siinä, mutta sitten päästiin aika hyvin peliin mukaan pikkuhiljaa sitä toiseen erään puolesta välistä ja viimeinen erä oli ehkä selkeästikin meille. Minkälainen team talk teillä oli siinä ensimmäisellä erätauolla, kun ainakin tuonne selostuskoppiin näytti ja karjalaiselta teidän peli toiseen erään lähdettäessä? No en tiedä, junalla tultiin tänään, että oliko junajalat siihen ekaan erään, että painotettiin vaan niitä asioita, mitä oli tässä eilen ja tänään puhuttu, että mihin halutaan kaveri iskeä ja mitä halutaan omasta pelistä. Että oli vaan semmoiset muikkarit nuo pelilliset esitykset, että pitää saada ne jutut ja siitä se alkoi rullaille. Tuossa ennen klassikpeliä Ruutuplussan studion lähetyksessä muistaakseni sanoit, että on ollut vähän epätasainen tämä kauden alku. Nyt kuitenkin hieno voitto klassikista ja aika vakuuttava voitto Oulusista peräkkäin, niin onko tämä epätasaisuudet saatu selvitettyä vai? No joo, pikkuhiljaa, että niin tuossa alkaa meillä pari kenttää toimimaan aika hyvinkin tuossa ja maalivahdit pelaa hyvin, että silleen ollaan saatu jo semmoista tehokkuutta tuohon maalipaikkoihin, niin kuin tänäänkin oli, että silleen monella pelaajalla myös semmoinen ketsuppipullo vähän auennut, niin se on hyvä aamu. Keskiviikkona vastassa Oilers Espoossa, niin millä aseilla lähdetään kaatamaan öljymiehiä? No on varmaan aika tuttu viime vuoden jotakin välieristä vastassa, että molemmat, niin kuin varmaan tässä oikeastaan kaikki jengit tuntee silleen toisessa, mutta hyvä semmoinen pistää all in, että päästään siitä sitten joulumille, että ollaan lyöty kaikki sinne likoon ja käy hakemaan siitä voittoa ja jatketaan tätä meidän hyvää marssia. Kiitoksia. Kiitos paljon. Olli Kinnunen, tänään 3-9 tappio KRP:tä vastaan. Ensimmäisen erän jälkeen oli aika tiukat 2-2 lukemat, mutta sen jälkeen KRP vei. Mitä siinä ensimmäisellä erätaululla tapahtui, että teidän peli meni huonompaan suuntaan? No en mä tiedä mitä siinä erätaululla sitten tapahtui, mutta se eka erä oli hyvä, että kaveri sai kaksi nopeita maalia, mutta sitten tosiaan tultiin vielä tasoihin ja oltiin aika luottavaisilla fiiliksillä siinä, että tämä niinku hoituu meille, että toi meidän palloinen peli oli aika vahvaa siinä, mutta ihan rehellisesti sanottuna tuossa niinku, täytyy meidän niinku ykköskentää äijä YV ottaa niinku vähän tuosta itteemme hommaa, että pääsettiin YV:llä maaliin ja sen jälkeen kaveri teki melkein heti perään toisen maaliin. Että ne on niitä kliseisesti pelin käännekohtia, missä oltiin tänään kaveria heikompia, niin siinä sitten kyllä pitää ottaa omaan piikkiin pahasti tuossa. Ykköskentässä sun ja Siepin kanssa on pelannut aika monta eri äijää, niin millaista se on ollut, kun koko ajan vaihtuu vasen laitoon? No joo, kyllähän siellä tuo oman semmoisen niinku elementin siihen, että pitää vähän niinku käydä asioita enemmän läpi ja vähän hioa niitä ajoituksia, mutta ei kaikki, me pelataan samaa peliä tässä joukkueella pitkään kuitenkin pyöritty tuossa reeneessä, niin ei se niin ratkaiseva tekijä ole. Huomenna vastassa West End Indians, niin missä asioissa Olsin pitää parantaa, että huomenna otetaan voitto kotiin? No justiinsa tuossa, että ollaan niinku varsinkin tuossa niinku ykköskentällä
kentällisten kohtaamisessa parempia. Että nyt taisi meidän kaksi muuta kentällistä olla käytännössä plussilla oma osuudensa, että siihen kyllä iso panostus, että pystytään tuossa parantamaan. Ja just toi pallollinen peli myös, siinä Indiassa on vahvalla, jos kaveri pääsee pallolla pyörittelemään pitkiä pätkiä. Näin se on, niillä mennyt. Kiitoksia. Kiitoksia.